Hyvää iltaa. Eiliset linnanjuhlat keräsivät noin 2,5 miljoonaa katsojaa. Käytännössä tämä tarkoittaa sitä, että vajaa puolet suomalaisista katsoi, kuin vajaa pari tuhatta muuta suomalaista kättelee presidenttiparia ja sen jälkeen huojuu täyteen ahdetulla tanssilattialla. Tänään A-Studio-striimissä keskustellaan muun muassa siitä, millä muilla tavoin itsenäisyyspäivää pitäisi Suomessa juhlia. Lisäksi kysymme, mihin katosivat takavuosien kuokkavierat ja missä ovat nykypäivän aktivistit. Ja tähän keskusteluun voi myös osallistua Twitterissä. Tervetuloa. Kuinka tuolla voi ihminen olla? Ei jumalauta! Ja studiossa meillä on itsenäisyyspäivästä keskustelemassa itsenäisyyspuolueen Jarmo Nevalainen, Vantaan vallattomien itsenäisyysjuhlaa järjestämässä ollut Juha Kovanen sekä entinen kuokkavieras mielenosoituksia järjestänyt Reko Ravela. Tervetuloa kaikille. Kiitos. Ja lähdetään nyt noista mielenosoituksista liikkeelle. Sä tosiaan, Reko, tuossa vuosituhannen alkupuolella 90-luvun puolivälistä asti sä olit järkkäämässä näitä niin sanottuja kuokkavieras mielenosoituksia presidentinlinna edessä itsenäisyyspäivänä. Ja nämä mielenosoitukset, ne sai mediassa aika paljon huomiota ja oli juttuja taksin heiluttelusta, kunnes nämä mielenosoitukset sitten lopahti vuonna 2003, eikö näin? Joo, tai en mä sanoisi välttämättä, että ne lopahti tavallaan. Me päätettiin lopettaa se järjestäminen suurin osa sitten järjestäjäporukasta katsoi, että se ei enää ollut se, mihin haluttiin keskittyä sillä hetkellä. Miksi päätitte lopettaa silloin? No kysymys oli varmaan siitä, että me oltiin saatu aikaan se keskustelu jossain määrin, mitä me haluttiin, ja me nähtiin, että pidemmälle me tavallaan sillä toimintatavalla päästy, että sen takia katsottiin, että ei ole tarpeen niin kuin vuodesta toiseen vaan toistaa sitä rituaalina. Mitä te saitte sillä aikaa? Mikä oli konkreettinen tulos? No sehän, mitä me pyrittiin sillä, me haluttiin nostaa keskusteluun se eriarvostumiskehitys, joka Suomessa meni aika kovaa niinä vuosina 90-luvun loppupuolella, 2000-luvun alussa. Ne sosiaaliset erot, jotka oli syntymässä sosiaaliturvan leikkauksessa, puhuttiin sosiaalisista oikeuksista ja siitä, että onko tämä nyt ihan laitaa tavallaan esittää tämä Suomen tila vaan tämmöisten niin kuin ikään kuin menestystarinana ja sitä kautta, että mitä linnassa puhuvat ne ihmiset, joilla menee hyvin. Ja me haluttiin nostaa esiin ne äänet, mitkä sitten välttämättä ei ollut niitä menestyjä siinä tilanteessa. Oltiin suurtyttömyyden tilanteessa ja todella monilla ihmisillä niin kuin köyhyys ja työttömyys ja muu iski päälle aika rankasti. Onko nämä teemat, onko se pysynyt keskustelussa noiden miekkareiden jälkeen? No siis ne on varmasti asioita, joita täytyy väkisin tuentaa tähän suomalaisen julkisuuteen, koska kyllähän totta kai niin suomalaisessa julkisuudessa päällimmäisenä on yleensä ne tarinat niistä ihmistä, jotka menestyy. No netissä alkoi pari viikkoa sitten levitä tällainen kutsu, mikä näkyy tässä. Tämä oli siis kutsu uudestaan näihin kuokkavieras mielenosoituksiin, mutta sä et lähtenyt sinne tänä vuonna. Miksi et? No mä en nyt sitten oikein tarkkaan tiennyt, että mitä tässä oltiin tekemässä ja muuta, että mä ehkä katsoin mielenkiinnolla, seurasin sitä, mutta en nyt sitten tietysti sulle pois, ettenkö voisi olla sieltä uudestaankin mielenosoittamassa, mutta... Eikö tämmöinen hieman houkuttelisi sua? Olisi houkutellut tällainen kutsu. On nyt aika raflaava. Joo, kyllä siinä varmasti on tehdä samoja teemoja, joita sillä aikanaan esiin nostettiin ainakin osittain. Että, ja varmasti tilanne tällä hetkellä on tietysti meille samantyyppinen, että meillä on taas tulossa taloudellinen taantuma. Meillähän on reaalipalkat laskussa ja taas puhutaan kovasti siitä, että sosiaaliturvaa pitäisi leikata. Että samalla tavalla ehkä ollaan menossa niin kuin uuteen eriarvostumiseen jälleen kerran, vaikka sitä edellistäkään ei ole mitenkään korjattu. No tähän kutsuun ei tarttunut kovin moni muukaan tänä vuonna. Ja juuri nämä asiat, mistä puhuit, niin ne olette esillä. Pari päivää sitten tuli tieto, että Suomi on virallisesti lamassa. Miksi kansa ei lähde nyt osoittamaan mieltään? Mitä arvelit? No sanotaan, siinä on varmaan monta syytä. Ja täytyy sanoa, että eihän ne kuokkaversijuhlatkaan silloin 90-luvulla niin kuin alkuun ollut mikään iso tapahtuma. Ensimmäisessä oli ehkä 50 ihmistä joskus 90-luvun puolivälissä ja sitten vasta vuosien myötä ne kasvoi sinne, että siellä oli yli 1000 ihmistä kuitenkin osoittamassa mieltä. Ja me ollaan varmasti samanlaisessa tilanteessa, jossa niin kuin puoluepoliittisella tasolla on aika iso konsensus hallituksessa ja sikäli tavallaan ei ole ehkä niin paljon tahoja, jotka lähtisi osoittamaan mieltä tällä hetkellä. Juha, mitä sä arvelet, minkä takia nyt esimerkiksi eilen ei ollut näyttävämpiä mielenosoituksia? No, tämä Vantaan tilaisuus kyllä oli juuri samalta
samoista lähtökohdista, mistä Reko sanoi 90-luvulla. Aivan samat murheet on ja vahvasti esillä. Ja ne on nimenomaan Vantaalla paikallisesti tulleet sillä tavalla, että kansalaisliikkeet ovat kiinnittäneet huomiota ja ne olivat juuri järjestämässä tätä vallattomien itsenäisyyspäivän juhlaa eilen. Niin, sä olit tosiaan järjestämässä Vantaan vallattoman itsenäisyysjuhlaa siellä eilen. Millainen se juhla oli? Siinä oli musiikkia, hernekeittoa, jota meni 80 annosta 2-3 tunnin aikana ja puheita. Se koostui tämmöisestä. Se ei ollut siinä, ei ollut siis tämmöistä mielenosoitusmeininkiä niin kuin kuokkavierailla aikoinaan oli, vaan se oli tämmöinen rauhallinen ulkoilmatilaisuus. Millainen tunnelma siellä noin niin kuin muuta oli? No, ei tunnelmassa ollut mitään vikaa. Muun muassa vaihtoehto EU:lle tiedotuskeskuksen puheenjohtaja käytti siellä puheenvuoron, joka selvitti tämän päivän tilanteen, miten EU uhkaa aika vakavasti meidän itsenäisyyttä. Siinä mielessä liittyy ihan tähän konkreettiseen itsenäisyyskysymykseen, mikä tänä vuonna tulee eduskuntaankin esille. Ja köyhyysasia on se, mikä sitten yhdistää näitä järjestäviä tahoja. Muun muassa Vantaan köyhät, jota mä nyt tässä edustan, ja Vahti ry, joka on Vantaan asunnottomien asialla, oli toinen järjestäjä. Ja torikokous, joka Vantaan torikokous järjesti viime vuonna ensimmäisen kerran vastaavanlaisen tilaisuuden samassa paikassa Tikkurilan keskustassa. Ja siinä oli sitten se EU-kriisi oli vuosi sitten myös samalla tavalla kuin nyt. Että siinäkään mielessä ei ole juuri tapahtunut muutosta, mutta nyt oli mukana sitten nämä sosiaaliset liikkeet myöskin. Jarmo, sä olet täällä tosiaan, sä olet siis itsenäisyyspuolueessa. Itsenäisyyspuolue myös järjesti mielenosoituksen eilen, eli oli tällainen itsenäisyys takaisin päivä. Sä et siellä itse ollut, etkä ollut varsinaisesti sitä itse järjestämässä, mutta mistä tässä oikein oli kyse? No, tässä on mun mielestä kysymys, tai meidän mielestä kysymys siitä, että halutaan muistuttaa, että Suomihan ei ole itsenäinen valtio tällä hetkellä. Että meillä ei ole niin kuin ylintä lainsäädäntövaltaa, eikä meillä ole ylintä tuomioistuinta, eikä me päätetä meidän omasta ulkopolitiikastakaan. Ja nämä on, mitä käytetään valtio-opissa muun muassa niin kuin itsenäisen valtion määritelminä. Nämä ei toteudu meidän valtiossa. Ja siinä olisi niin kuin tarkoitus, me visioitiin tämmöinen, että tässä tehdään niin kuin perinne, että niin kauan kuin Suomi on EU:ssa, niin nämä tullaan järjestämään tästä lähin joka vuosi. Tässä mutta takana on kuvaa täältä itsenäisyys takaisin tapahtumasta Kiasman aukiolta. Ihan hirveä yleisöryntäys ei tuollakaan ollut. Mistä tämä johtuu? Kaikkihan lähtee, kun sä laitat siemenen ensin maahan, niin eihän se heti se iso tammi siinä kökötä, että kyllä se kasvaa sitten sieltä. Että sen verran on ihmisten kanssa tultu keskusteltu, että siellä on oikeasti ihmiset rupeaa olemaan aika täynnä tätä EU:ssa mukana olemista. Et niin kun mä käytän tämmöistä termiä, että maaperä rupeaa olemaan kypsää, että nyt laitetaan se siemen sinne kasvamaan ja sieltä sitten tulee. Ei tule jytkyä, vaan tulee jotain ihan muuta, että siinä on sitten niin kuin muutkin ihan ihmeissään. Me menemättä nyt tähän EU-politiikkaan sen syvemmälle. Haluaisin kysyä, että tämän tapahtuman nimi tosiaan oli itsenäisyys takaisin ja säkin sanoit, että itsenäisyyttä ei ole. Eikö se ole vähän epäkunnioittavaa sanoa näin itsenäisyyspäivänä? Se on tosiasia. Mun mielestä se on niin kuin rehellistä. Mun mielestä se on päinvastoin epäkunnioittavaa sanoa niin, että väitetään jotain, mikä ei pidä paikkaansa ja valehdellaan. Tässä on kumminkin menneet sukupolvet on taistellut ja nähnyt ihan valtavasti niin kuin uhrauksia tehnyt siihen, että meillä oli itsenäinen valtio vuoteen 1995. Et mun mielestä se on niin kuin näiltä nykyisiltä ylimmän hallinnon edustajilta niin kuin erittäin epäkunnioittava puhua, että me ollaan itsenäinen valtio. Me ei olla sitä. Nyt mä haluan kysyä tähän katsojan kysymyksen. Miksi itsenäisyyspäivänä on jämähdetty talvisotaan? No se oli tämmöinen mun mielestä niin kuin tämmöinen Suomen tämmöinen suuri hetki, että niin kuin suuri ja mahtava yritti, mutta epäonnistui. Eli me tehtiin niin kuin voitettiin, vaikka sitten käytetään torjuntavoitto nimeä, mutta niin kuin kyllä se voitto oli. Että mittasuhteet oli niin kallellaan niin kuin naapurin hyväksi, mutta silti niin kuin Suomi ei taipunut. Haluaisiko muut kommentoida tätä?
No sanoisin, että siinä on ehkä semmoinen tekijä, että Suomen itsenäisyys todellisuudessa on alkoi sisällissodasta ja niin kuin, tavallaan hyvin rumalla tavalla, jos mietitään sitä, että oli verinen sisällissota, oli joukkotelotuksia, keskitysleirejä ja kaikkea tätä ja sitä ei haluta muistella, jolloin yritetään löytää niitä niin kuin jonkinnäköisiä yhtenäisyyden hetkiä tässä Suomen historiassa, joka välttämättä ei ole kuitenkaan ollut mikään yhtenäisyyden niin kuin tarina pelkästään. Että se on ollut myöskin niin kuin aika ristiriitainen tarina, että siitä on aika paljon kamppailta, että mitä se Suomen itsenäisyyden sisältö on ollut. Sitten niinku siitä talvisasta löydettiin joku kiintopiste ja muutenhan tuntuu, että itsenäisyyden juhlinta tällä hetkellä on kauhean tämmöistä sisällyksetöntä. Mm. Että siihen kauheasti muuta sisältöä ei löydykään. Et niinku, kun ehkä se itsenäisyyden merkitys sitten kuitenkin niinku pitäisi olla jossain semmoisessa, että meillä on joku niinku demokraattinen rakenne, joka takaa ihmisille oikeuksia, että se olisi se Suomi. Mutta tässä tilanteessa niin ei näytä siltä, että halutaan sitä keskustelua, että onko meillä siellä demokratia ja onko meillä niitä sosiaalisia oikeuksia. Että no miten sä haluaisit tuoda sitä esiin, kun sä et ole enää kuokkavieras? Bileissä osoittamassa mieltä ja tuomassa niitä. No kyllähän se tietysti on kauheasti monia muitakin yhteiskunnallisia toiminnan muotoja. Ja totta kai mielenosoituksetkin on yksi kanava ja toimintatapa. Ja siis kuokkaversiolta oli sillä tavalla, että ne oli myöskin kansalaistottelematon mielenosoitus. Varsinkin viimeisenä vuosina, kun me niitä järjestettiin, että koska koettiin, että pelkällä mielenosoittamisellakaan ei saatu sitä viestiä perille. Mutta tavallaan olennaistahan ei ole se nyt ihan yksittäisesti, että miten se viesti saadaan perille, mutta että olisi se hyvä, että nämä itsenäispäivistä tulisi joku niin kuin keskustelun niin kuin paikka, jos keskusteltaisiin, että onko meillä Suomessa vielä se demokratia, onko meillä ne oikeudet. Että siitäkään on ollut kyse siitä, että miksi itsenäisyys on koettu tärkeäksi. Puhutaan noista keskusteluaiheesta, mitä pitäisi itsenäisyyspäivänä nostaa esille enemmän, niin hetken päästä enemmän. Mutta mä haluaisin yhteen asiaan tässä tarttua. Sä sanoit, että talvisota on niin kuin kansallisen yhtenäisyyden kiintopiste. Onko tosiaan sun mielestä niin, että suomalaisilla ei ole minkäänlaista muuta kiintopistettä kuin talvisota? Kai meillä nyt jotain on, mikä meitä yhdistää. Onko se sitten jääkeä kuin maailmanmestaruusta jotkut tämmöisen? Mutta siis kyllähän totuus on se, että Suomen historiassa kuitenkin sitä ristiriitaa on ollut. Ja se on hassu, että kuinka itsenäisyyspäivänä puhutaan niin kuin kauheasti semmoista niin kuin yhtenäisyydestä, joka on sitten aika semmoista niinku feikkiä, tai että sille ei löydy oikein sisältöä sille yhtenäisyydelle. Ja se vaatimus jostain yhtenäisyydestä on hirveän helposti semmoinen vaatimus, että tavallaan vajennetaan ne äänet, jotka on vähän heikompia. No Juha, oletko sä samaa mieltä? No aika pitkällä samaa mieltä. Jos ajatellaan yksilötasolla, niin jos ihminen on syrjäytynyt tai muuten syrjäytymisuhan alasena menee huonosti, niin ei se henkilökohtainen itsenäisyys ole kyllä silloin toteutunut. Ja tätähän yritetään nyt sitten peitellä tällä talvisota yhtenäisyyden korostamisella, että ettei meillä olisi mitään ongelmia tämän esimerkiksi henkilökohtaisen itsenäisyyden toteutumisen kannalta. Mitä Jarmo, sä tähän sanot? No tässä tuli erinomaisesti just tämä, että Suomen historia ei aina ollut yhtä niin kuin voittokulkoa ja juhlaa, että Suomi syntyi verisen sisällissodan niin kuin temellyksissä ja mun mielestä niin kuin nykypäivänä se näkyy. Tämä on näkynyt jonkun aikaa jo siinä, että miten Etelä-Suomessa esimerkiksi kohdellaan niitä ihmisiä, tai ajatellaan niistä ihmisistä, jotka asuu pohjoisessa tai maakunnissa. Että esimerkiksi tämä kaivosteollisuus on hyvä esimerkki siitä, että myydään vaan kysymättä paikalliselta mitään, niin kaikki vaan lihoiksi. Niin, mutta näetkö sä jotain muuta yhdistävää tekijää kuin tämän talvisodan meillä suomalaisilla? No yhteinen kieli, siis on niitä valtavasti. Siis yhteinen kieli, me ollaan kaikki suomalaisia, meillä on tavallaan sama kollektiivinen historia, mistä me tullaan, mihin me ollaan menossa. Me ollaan niin kuin yhdessä täällä näin. Että kyllä se ei ole niin kuin yhdistää ihan niin kuin merkittävällä tavalla. Mm. No itsenäisyyspäivänä silloin kuullaan hirveästi puheita, jossa kehutaan Suomen talouskasvua, kehutaan Suomen mainetta maailmalla, mitkä on tietenkin positiivisia asioita, mutta mistä muusta teidän mielestä, Juha, mistä muusta sun mielestä pitäisi puhua? No, enemmän. Pitäisi puhua siitä, että Minkä takia kaikki kriisit, mitä tänä päivänä koetaan, ratkaistaan heikentämällä ennestään heikossa asemassa olevien ihmisten asemaa. Köyhyyden lisääntyminen on ollut konkreettista ja näköpiirissä ei nyt ole nykypolitiikalla muutosta siihen. Ja sitä muutosta on tässä nyt täytyisi mun mielestä hakea ja sitä nämä vantaalaiset järjestöt ovat tällä omalla toiminnallaan hakemassa. Mm-hmm.